Hej! Välkommen. Tämä språk- och diskussionsbyrå Puhutaal. Kieli- ja keskustelutoimisto Puhutaal. Idag som mest föredetta skidåkare och det här tränare Mattias Strandvall. Hej Mattias. Hej. Ska vi idag prata lite om finska och svenska? Ja, kan du lite berätta om dig själv och språkbakgrund? Jag är född här i Vasa, uppvuxen i Järby, i ett helt svenskspråkigt hem, och det här hela släkten är det här svenskspråkigt, men via idrotten, så framförallt då kanske i ung ålder fotbollen, så kom finska med i språket, eller liksom i min värld, och det här via kompisar och idrottsvänner och det här. Gick militären på finska i Porin prikaati och sen då hittade jag en finskspråkig tjej som idag är min fru och det här. Ja. På det sättet så tycker jag att finskan är ganska så där liksom känns bekväm. Ja, så är du är som tvåspråkig nu för tiden. Ja, jag kallar mig nog tvåspråkig, att även fast svenskan förstås är mitt modersmål och min finska är inte perfekt, så bryr jag mig inte om de fel jag säger när jag pratar. No, vad har ni för hemmaspråk? Hemma, idag när vi bor i Vasa så talar vi nog mest svenska. Och barnen pratar mera svenska eftersom de går i svenskspråkigt dagis. Ja. Tidigare, vi bodde 10 år i Tammerfors. Jag och min fru, när hon studerade till läkare där, och då använde vi nog finska som hemmaspråk, men att då alltid när vi gräla så började jag till svenska för att jag liksom känner att jag är snabbare och rappare i käften med på svenska. Vad skulle du säga om skolbakgrunden gällande det här finska och svenska när du själv var i skolan? I skolan så jag hade till och med svårt i lågstadiet och högstadiet med finska. Ja. Sen i gymnasieåldern redan så hade jag så mycket med fotbollen, eller via fotbollen liksom finska, ingen perfekt finska. Jag gjorde mig förstådd åt alla finnar. Och jag var i juniorlandslaget då, sista året i gymnasiet på skidåkning då igen. Ja. Och där var ju bara finskspråkiga. Ja. De andra kompisarna så alla förstod mig och allt sånt, men att jag tror jag skrev C i finska i studentskrivningen, så att den här språkkorrekta finskan hade jag inte kanske nog ännu då heller, utan men det är det viktiga, att man blir förstånd. Ja. No, mitä sanoisit, miten nykyään suomi ja ruotsi näkyy arjessa ja vapailla kotona töissä? Sanoit juuri, että kotikieli enimmäkseen on ruotsi. Joo, no siis meillähän on sillä lailla, että mä puhun lapsille ruotsia ja vaimo puhuu suomea, että sitten keskenämme niin vähän sekä että. Joo. Ja vaimo tietysti osaa tosi hyvin ruotsia ja mä osaan suomea, että koitetaan aina, meillä on semmoinen sääntö, että koitetaan, niin kuin varsinkin kun lapsille puhutaan, että puhutaan koko lause yhdellä kielellä, että ei vaihdu niin kuin sanasta tai kielestä toiseen kesken lausetta. Joo. No, se on tosi. Sitten musta ainakin, mulla oli semmoisia taipumuksia, varsinkin kun muutettiin Tampereelta takaisin Vaasaan, niin kun musta tuntui, että ruotsin kieli ja mun äidinkieli oli jopa niin kuin huonontunut, kun mä puhuin siellä niin kuin melkein pelkästään niin kuin suomea, kun oli suomenkieliset kaverit ja ympäristö oli täysin suomenkielinen, niin oli melkein vahvempi suomen kieli silloin. Ja nyt taas se on kyllä vaihtumassa, tai ruotsi äidinkieli on taas vahvistumassa, koen näin. Että. Joo. No mitä sanoisit, käytätte molempia noin aktiivisesti, niin mikä on suuri hyöty, kun osaa molempia kotimaisia kieliä? No, en mä nyt tiedä, onko siinä mitään haittoja, että siis sillä lailla, tai hyödythän on se, että voi kotimaassa puhua kenelle tahansa ja melkein niin kuin Vaasassa, kun on kaksikielinen kaupunki, niin
mä voin keskustella kenen tahansa kanssa, ketä mä tapaan. Että, joo, että, tuossa huomaat, että se on hyvin luonnollista teillä kaksi kieltä, että se on luonnollinen osa sitä arkea. Joo, ei me niinku sillä lailla niinku ajatella edes sitä asiaa. Että, ainut just se, mitä mä mainitsin, että puhutaan se yksi lause loppuun niinku yhdellä kielellä. Joo, sehän on hyvä sääntö. Joo. Joo. No, mitä sanoisit näin tuota, suomen kielellä tai osa-alueet, jos olet niinku vuosien aikana kehittynyt enemmän tai paljon? Tietysti niistä alkuajoista, kun aloit käyttää suomea. No tietysti alkuaikoina ehkä sanavarasto kasvoi niin kuin kaikista nopeiten ja nyt sitten varsinkin sen Tampere-ajan jälkeen tai aikana ja jälkeen, niin just nämä päätteet ja joo, just niin kuin, että sanoo oikeassa muodossa. Joo. Kaikki, että edelleen tietysti se vaikein on, että jos ei ole suomenkielisen tai siis ruotsinkieliseen korvaan, niin ei, tai mä en huomaa, että sanonko mä edes väärin tai oikein. Ja enkä mä sitä enää edes ajattele. Mun mielestä niin kuin tää kielten käyttäminen tai kielioppi niin se, tai opettaminen niin onnistuu vain puhumisen kautta. Joo. Että mä en koe sillä lailla, että mä olisin oppinut. Se on tullut luonnollisesti. Niin, hirveän paljon koulussa, vaan siis se on tullut sitten. Mä en ole hirveän ujo, että sosiaalinen tyyppi, että puhun kaikkien kanssa ja mua ei häiritse, vaikka mä sanon väärin, että enkä mene lukkoon sillä lailla. Joo, kuulostaa tosi hyvältä. Sitä kautta sitten, kun on puhunut paljon, niin sitten se vaan kehittyy. Aivan, niinpä juuri. No, hyvänä roolilla tips kyllä oot tehdä oman tenkepo grundskole, eläivärillä gymnasister, ovat gällande finska eller svenska. No, som jag sa just att språk bör användas. Att, jag märkte ju själv när jag bodde 10 år i Tammerfors att min svenska, mitt modersmål blev sämre. Ja. Och just för att jag började till och med kanske tänka på finska. Istället för att jag tänkte på svenska i början så tänkte jag på svenska och översatt liksom, och prata. Ja. Och det är väl kanske det råd när man pratar ett språk som jag skulle ge åt någon att tänk på det språket som du pratar. Joo. Att inte om du pratar på finska så inte du tänker på ditt eget eller svenska i som. Joo. I att man tänker först att på en bil kör där och sen säger jag att auto ajaa tossa. Joo. Men det där är jätteintressant. Eligen där har jag också. Jag har lärt mig det här svenska och det är just det med fors som du sa att det här från tvåspråkig och helt enbart som finspråk. Så det är där. I Tammerfors tydligen lär man sig språk. Ja. Vad skulle du säga det här, om du skulle vara språklärare, vad skulle du vilja betona i din undervisning? No just att tala. Puhu tala. Ja min, alltså när vi minns från egen fast det länge sen så liksom att okej, ordförrådet måste man ju kanske utveckla. Men att tala med folk, för annars glömmer man ju också det man har övat. Ja. Och man använder språket. Ja, precis. Att det här. Annars också så är en sån person som jag lär mig liksom med att prova på saker. Ja. Liksom mitt inlärningssätt är liksom att jag måste lite prova på saker för att jag ska lära mig någonting. Och därför kanske just det här att prata så är min grej och mitt tips att använda språket. Ja, det låter jättebra. Tuleeko jotain tilannetta mieleen ihan äkkiseltä, jossa kaksikielisyys on aiheuttanut jonkun hauskan tai koomisen tilanteen? No en mä tiedä. Se, että mä en tiedä, onko sellaisia tilanteita. Mä en ole hirveästi ikinä ajatellut. Monesti mä käytän, esimerkiksi just Tampereella kun asuttiin, niin mä jos Stokkalla asioin, niin jos sattuu olemaan ruotsin lippu, eli että myyjä puhuu svenskaa, niin mä yleensä kysyin sitten apua ruotsiksi. Joo. Että ja monestihan se osoittautui, että ei ne hirveän hyvin sitten osakkaan, mutta silloin sai palvelua vähän
hitaammin, mutta tuli ruotsiksi ja arvostin sitä, että edes yritti. Ja just se, että tulihan siinä hassuja niinku sanoja ja väärin sanottu, mutta ihan yhtä paljon mäkin olen joskus sanonut suomeksi väärin. Että arvostin sitä, että palveltiin mun äidinkielellä. Ja minulle se on tärkeä, niinku, että ruotsi säilyy, tai niinku suomi säilyy kaksikielisenä maana. Aivan. Tuo on jännä, jos puhuit Tampereesta, jossa itsekin opin ruotsia sitten, niin tämän tekee vähän kysymys, koska itse olen kerran Tampereella ollut menossa Prismaan ostamaan niin kyrkka, ja sitten vaimo katsoi vähän aikaa, ja sitten huomasi, että jaa, sori, kyrkka. Mites viimeinen kysymys, niin sana pakkoruotsi, minkälaisia ajatuksia herättää? No ei oikeastaan minkäänlaisia. Ymmärrän tietyllä tavalla, että moni ajattelee näin. Sitten samalla heille, joka ajattelee, että on pakkoruotsi tai ruotsin kieli on niin kuin koulussa pakkoruotsia, niin siitähän on ihan hirveä hyöty, että osaa kieliä. Että muistan yhdet häät, mulla oli mun pöytädaami oli niinku se oli opiskeli kieliä. Ja hän sanoi, että oli just valmistunut ja hirveä hyöty, että pystyy niinku matkustamaan, muista niinku oliko se ranskaa vai mitä sen opiskeli englantia, mutta joka tapauksessa niin pystyy matkustamaan ympäri Eurooppaa ja käyttää sen maan äidinkielityyliä. Aivan. Mutta sillä, että se on opiskellut kieliä, niin ei välttämättä ei se saanut sen enemmän töitä, mutta sitten jos sä opiskelet vaikka miksi tai mihinkä, niin jos sä osaat, niin ainahan tulee jotain lisiä tai ja oot vaikka myyjä, niin jos sä myyt henkilön niin kuin mun tapauksessa Stokkalla, niin suurimpi todennäköisyys, jos myyjä yritti ruotsiksi myydä mulle, joo, se on ihan totta, kyllä. Että pakkoruotsi ymmärrän, joo, mutta siitä on aivan hirveä hyöty, ja mun mielestä se on tärkeä, että säilytetään tämä ruotsi aivan Suomessa. Joo. Hei, ihan viimeisenä tässä, niin vielä omdusko blokkaet uudi finskan, som du anser ett väldigt vacker eller praktisk. Vad skulle du, vad har du ett? No, jag vet alltså inte vackert då. Men vackert vet jag inte liksom något ett enskilt ord, men praktiskt tycker jag liksom just det här, de här ändelserna. Det som är allra svårast i finska språket. Ja. Säg att en katt sitter på bordet använder man i svenskan, så pöydällä, med ett ord kan du säga på bordet, pöydällä. Egentligen i alla språk, engelska, svenska och tyska, så säger du men liksom två ord, men i finskan så pöydällä, och så sjunger det liksom också, speciellt nu. Ellellä. Väldigt effektivt. Ja, alltså praktiskt, och då när man har lärt sig och kan, så då är det liksom, tycker jag att på det sättet häftigt språk att man kan använda väldigt få ord. Ja. Ändå få mycket sagt. Ja. No entäs kääntän toisinpäin, niin ruotsin kielestä niin vastaavasti joku kaunis, käytännöllinen tai hyödyllinen sana. No hyödyllinen sana tietysti meille suomen ruotsalaisille niin on kiva. Ja. Et sehän on niinku suomenkielinen sana, mutta kaikkihan, ja sitä voi niinku tavallaan käyttää monessa, että joo, oli deva, kivaa, että se oli hauskaa tai se oli niinku, siis monessa se voi käyttää. Ja joo. En tiedä, onko se sekään niinku mitenkään kaunis, mutta mun mielestä hyödyllinen. Joo, se on lyhyt ja hyödyllinen, käytännöllinen sana. Niin. Kiitos Matias tästä haastattelusta. Jatketaan kohta vähän toisella aiheella ja muista, kommihåg, puhu, taala.